Moi taas! Edellisellä videolla mä puhuin siitä, miten luonnonvarojen ylikäyttö täytyy saada loppumaan. Aiemmin olemme kuitenkin puhuneet, että ainakin köyhimpiin maihin tarvittaisiin talouskasvua, jotta saataisiin ihmisille hyvinvointia, kuten riittävästi ruokaa ja muut perustarpeet tyydytettyä. Perinteisesti talouskasvu on kuitenkin aina lisännyt luonnonvarojen käyttöä. Miten me voimme yhtä aikaa täyttää sellaiset YK:n kestävän kehityksen tavoitteet kuin toisaalta poistaa köyhyyden ja toisaalta säästää merten luonnonvaroja ja maaekosysteemejä? Yksi kestävän kehityksen keskeinen juttu olisikin luonnonvarojen käytön kytkeminen irti hyvinvoinnin lisäämisestä. Jotta tämä irtikytkentä tapahtuisi, pitää tuotteiden ja palveluiden kehittämisen tavoitteena olla ekotehokkuuden lisääminen, eli energia- ja materiaalitehokkuuden lisääminen. Toisin sanoen, meidän on pystyttävä tuottamaan enemmän vähemmästä. Tavoitteena on antaa sinulle erilaisia ajatustyökaluja, joiden avulla voit arvioida tuotteen tai palvelun energia- ja materiaalitehokkuuden. Energiatehokkuus on iso haaste ekologisesti kestävälle kehitykselle. Suuri osa energiantuotannosta, siis energian muuttamista ihmiselle käyttökelpoiseen muotoon, kuluttaa uusiutumattomia luonnonvaroja ja tuottaa päästöjä. Kun energiatehokkuutta lisätään, niin pyritään vähentämään energiaintensiteettiä, eli pyritään siihen, että tuotteet ja palvelut kuluttaa energiaa vähän suhteessa niistä saatuun hyötyyn. Ja kun taloudessa kulutetaan vähemmän energiaa, niin yleisesti ottaen myös kasvihuonekaasupäästöjen määrä vähenee. Eli energiatehokkuuden parantaminen on keskeinen keino ilmastonmuutoksen torjunnassa. Niinpä Suomikin on sitoutunut erilaisiin energiatehokkuutta koskeviin tavoitteisiin. Ja niitä meillä tavoitetaan energiatehokkuussopimusten avulla, jotka on siis firman ja valtion välisiä. Kun yritys liittyy oman alan energiatehokkuussopimukseen, niin se firma sitoutuu silloin tehokkaampaan energian käyttöön. Mitenkäs sä voit himassa arvioida, minkä verran sähköä mikäkin kodin laite kuluttaa? Sä oot fysiikan tunnilla oppinut, että sähkölaitteessa on arvokilpi. Arvokilpeen on merkitty laitteen teho watteina tai kilowatteina, eli tuhansina watteina. Jos tehoa ei ole merkitty, saat sen kertomalla jännitteen ja virran, eli voltit kertaa amperit on wattit. No, energiankulutus on teho kertaa aika, eli periaatteessa sä käytät yhden kilowatin, eli tuhannen watin laitetta yhden tunnin, niin silloin sä maksat siitä yhden kilowattitunnin siinä sun sähkölaskussa. Toi arvokilven tehomerkintä ei kyllä ihan päde sitten, kun katsotaan jotain sellaisia laitteita kuin jääkaappi tai pakastin, koska niissä virrankulutus ei ole sama koko sitä aikaa, jonka se laite on käytössä. Yleensä esimerkiksi jääkaapin keskikulutus on noin neljäsosan siitä nimelliskulutuksesta. Tosin, mitä useammin sä sitä jääkaappia avaat, sitä useammin sen kompressori kytkeytyy päälle ja sitä enemmän sähköä kuluu. Samoin pakastimessa, mitä useammin sitä aukoo, niin sitä enemmän kuluu. Tuossa kuvassa on semmoinen kulutusmittari, jolla sä voit mitata laitteiden kuluttamaa sähköä. Sä voit kysyä sitä mittaria lainaan sähköyhtiöstä tai vaikka kirjastosta.
Laitesähkön mittaus on tarpeen, jos sä epäilet esimerkiksi vanhan jääkaapin hukkaavan sähköä, sillä vanha laite saattaa kuluttaa enemmän energiaa kuin arvokilvessä lukee. Sähkön kulutustasi saattaa nostaa esimerkiksi vanhat tai huonosti säädettävät sähköpatterit tai vanhat rikkoutuneet kodinkoneet tai viihdeelektroniikka. Halogeeni- ja hehkulamput kuluttaa enemmän sähköä kuin energiansäästölamput tai LED-lamput. Tyypillisiä paljon sähköä kuluttavia juttuja kodeissa on lattialämmitys esimerkiksi märkätiloissa ja sähkökiuas, jota ei kannata pitää päällä turhaan. Sitten jos sä oot ostamassa uutta laitetta, sun valinta ottaa energiamerkintä. Kotitalouslaitteista kylmäsälytyslaitteet, astianpesukoneet, pyykinpesukoneet, kuivaavat pyykinpesukoneet, kuivausrummut, uunit, liedet, liesituulettimet, pölynimurit, televisiot sekä lamput ja valaisimet pitää olla EU:n energiamerkintäasetuksen mukaan merkitty. Idea on, että sä kuluttajana voit helposti verrata, mikä olisi energiatehokas hankinta. Myös LVI-puolen jutuissa, kuten ilmastointilaitteissa, ilmanvaihtokoneissa ja sen semmoisissa sekä ikkunoissa on energiamerkintä. Tuotteesta riippuu, mitä lisätietoa energiamerkinnässä pitää olla. Esimerkiksi pyykinpesukoneen energiamerkinnässä pitää kertoa muun muassa vuotuinen vedenkulutus litroina, linkousteho sekä se, kuinka kovaa melua desibeleinä kone pitää. Lampuista taas kerrotaan esimerkiksi sen tuottama valomäärä lumeneina ja valon väri kelvineinä. Pölynimurien merkeissä taas kerrotaan poistoilman pölyjäämät ja sen imurin puhdistuskyky matolla ja kovilla pinnoilla myös luokiteltuna A:sta G:hen. Eli sä pystyt vertailemaan siinä sen energiamerkinnän pohjalta myös sitä, kuinka laadukasta laitetta sä oot hankkimassa sen energiatehokkuuden lisäksi. No, miten sä sit voit arvioida rakennuksen energiatehokkuutta? Ilmanvaihto on rakennuksessa suurimpia lämpöhukkien aiheuttajia. Esimerkiksi poistoilmasta voidaan ottaa talteen lämpöä ja käyttää sitä vaikka rakennuksen tilojen ja lämpimän käyttöiden lämmityksessä. Ilmanvaihdon tarkastus ja säätö kannattaa tehdä säännöllisesti. Toiseksi eniten energiaa häviää rakennuksissa huonokuntoisten ikkunoiden ja ulkoseinien kautta. Ikkuna- ja julkisivuremontti voi siis säästää energiaa. Ikkunoiden ja ulkovien tiivistyksellä vähennetään hallitsematonta ilmanvuotoa ja vedon tunnetta. Silloin taas sitten usein voidaan laskea sitä sisäilman lämpötilaa ilman, että viihtyvyys kärsii. Lämpöä voidaan ottaa talteen myös kiinteistöstä lähtevästä jätevedestä. Ja sitä lämpöä voidaan käyttää esimerkiksi veden tai kiinteistön lämmitykseen. Jos lämmitysjärjestelmä on tosi vanha, niin sen saneeraus parantaa energiatehokkuutta, koska uudet laitteet on energiatehokkaampia ja hyötysuhteeltaan parempia kuin vanhat. Voidaan ottaa käyttöön esimerkiksi eri lämmitysmuotoja yhdistellä hybridilämmitys ja säätää lämmitystapahtuman vuorokauden tai vuoden ajan mukaan edullisimmilla lämmitystavalla. Ja jos on uusia laitteita, voidaan ehkä käyttää myös uusiutuvia energiamuotoja aiempaa paremmin. Ja se lämmitysjärjestelmä, niin se pitää tarkastaa ja säätää, jos esimerkiksi huomataan, että asunnoissa on liian korkea tai liian matala lämpötila, tai jos meillä on esimerkiksi kerrostaloja, siellä eri huoneistoissa on hyvin erilaiset lämpötilat. Tai sitten me huomataan vaikka taloyhtiössä, että nyt lämmitysenergian kulutus nousee
tosi paljon. Tai asukkaat valittaa, että hei, että patterit ei lämpene tasaisesti. Niin kaikissa näissä tilanteissa syytä ruveta tarkastamaan sitä lämmitysjärjestelmää, että mikä siellä on pielessä. No, nykyisin on saatavilla tosi hienoja kiinteistöautomaatiojärjestelmiä, joilla sitten voidaan edistää sitä, että esimerkiksi lämmitystä, ilmanvaihtoa, valaistusta ohjataan tarpeen mukaan ja näin käytetään energiatehokkaasti. Vedenkulutusta pystyy hallitsemaan esimerkiksi vakiopaineventtilin avulla. Ja sitten jos on huonokuntoisia ja rikkinäisiä vesikalusteita, niin ne kannattaa vaihtaa. Sähkön kulutusta taas voidaan vähentää esimerkiksi sillä, että uusitaan valaistus tai vaihdetaan vanhat kylmälaitteet energiatehokkaampiin. Nykyisinhän rakennuksilla pitää olla energiatodistus. Paras energiatehokkuus on luokkaa A, ja sitten jos ostat luokan G-rötiskön, niin varaudu maksamaan itsesi kipeäksi lämmityskuluissa. Se energiatehokkuusluokka on asetuksen mukaan pakko ilmoittaa, kun rakennuksesta tai sen osasta tehdään myyntiä tai vuokrausta koskeva ilmoitus. Näissä siis voit asuntoilmoituksia selatessasi arvioida, millainen pytinki olisi energiatehokas koti. Se luokka A-G perustuu rakennuksen ominaisuuksiin ja niistä johdettuun laskennalliseen energiankulutukseen. Pohjana on E-luku, eli laskennallinen vuotuinen ostoenergiankulutus lämmitettyä nettoalaa kohden. Uudet talot on usein luokkaa C ja D, vanhat usein luokkaa E tai G. Ja B-luokka on hyvä, lähes nolla energiatalo. Luokitus paranee, kun vaikka parantaa lämmöneristystä tai ilmanvaihdon lämmön talteenottoa tai käyttää uusiutuvaa energiaa, esim. Aurinko- ja maalämpöä tai puulämmitystä. Energiatodistuksen laatija myös ehdottaa siinä energiatodistuksessa toimia energiatehokkuuden parantamiseksi. Fiksulla peruskorjauksella ja uusimisella saatetaan säästää rahaa tulevaisuudessa. Siinä luokituksessa A-G siis verrataan vain itse rakennusta muihin. Toki siinä energiatodistuksessa voidaan ilmoittaa myös oikeasti toteutunut energiankulutus, mihin vaikuttaa myös rakennuksen sen hetkisten käyttäjien käytös. Se ei kuitenkaan siis ratkaise sitä kirjainta. Energiatodistusta ei vaadita alle 50 neliön rakennukseen eikä lomamökkiin, jos ei sitä mökkiä käytä majoituselinkeinon harjoittamiseen. Jos bisneksesi on vuokrata mökkejä, sit se pitää se energiatodistus hommata niille. Sitten tämän videon toiseen aiheeseen, eli materiaalitehokkuuteen. Kun me tarkastellaan jonkun tuotteen materiaalitehokkuutta, meidän täytyy arvioida sitä tuotteen kaikissa elinkaaren vaiheissa, alkaen sieltä raaka-aineiden hankinnasta ja tuotteen valmistuksesta ja näihin liittyvistä kuljetuksista, käyttöön ja mahdolliseen uudelleenkäyttöön sekä kierrättämiseen ja loppusijoitukseen jätteenä. Yleensä kaikissa näissä vaiheissa otetaan luonnonvaroja. Ja jos me halutaan saada materiaalin kulutus kuriin, niin sitä materiaalitehokkuutta pitää parantaa kaikissa näissä vaiheissa. Tuotteelle voidaan määrittää ekologinen selkäreppu. Se kuvaa kilogrammoina tuotteen koko elinkaaren vaatimaa
loppukäyttäjälle usein suurelta osin näkymätöntä materiaalimäärää. Ekologiseen selkäreppuun lasketaan mukaan kaikki materiaalit, jotka tuotteen valmistus, käyttö ja jätehuolto kuluttaa jossain päin maailmaa. Tuotteen oma paino ei ole siinä mukana. Ekologinen selkäreppu on usein tosi paljon painavampi kuin mitä se tuote itse. Jos ajatellaan, että mikrosirun valmistus tuottaa jätettä noin 100 000 kertaa sen mikrosirun oman painon verran. Ja nyt jos sä istut siellä kotona läppärin äärellä, niin sen sun läppärin ekologinen selkäreppu on jopa 4000 kertaa sen läppärisi painon verran. Jos sulla on kokistölkki siinä lähettyvillä, niin sen alumiinisen juomatölkin ekologinen selkäreppu on noin 1,2 kilogrammaa. Ja jos sulla on sormus siinä sormessa, niin 5 gramman kultasormuksen ekologinen selkäreppu on noin 2000 kilogrammaa. Tässä kuvassa on tämmöinen tuoli. Jos me nyt mietitään ekotehokkuutta, niin ei pelkästään ole merkitystä sillä, että mikä sen tuolin ekologinen selkäreppu on, eli kuinka paljon luonnonvaroja sen tuolin valmistus on kuluttanut, vaan merkitystähän on myös sillä, että kuinka kauan sitä tuolia käytetään. Jos se tuoli kestää vuoden, niin siinä ei ehkä istuta kovin monta kertaa. Mutta jos se kestää 100 vuotta, niin siinä istutaan varmaan aika monta kertaa. Ja sitten me, jos mietitään sitä luonnonvarojen kulutusta per yksi istumiskerta, niin se voikin olla vanhalla tuolilla aika vähän. Me voidaan siis mitata materiaalitehokkuutta tällaisella MIPS-mittarilla, jossa sitä materiaalipanosta verrataan siihen, kuinka paljon hyötyä se tuote on tuottanut, eli mikä on se tuotteen palvelusuorite. Eli tuon MIPSin avulla vaikka kerrotaan, kuinka paljon luonnonvaroja tarvitaan yhden syödyn aterian tuottamiseen tai yhden pyykkikilogramman pesemiseen, tai jos me vaikka verrataan liikennevälineitä toisiinsa MIPS-lukujen pohjalta, niin voidaan laskea, kuinka monta kilogrammaa uusiutuvia ja uusiutumattomia luonnonvaroja tarvitaan yhtä henkilökilometriä kohden, eli kuljettamaan yhtä henkilöä 1 kilometrin verran. Eli pyritään pienentämään näitä MIPSejä, niin silloin joko vähennetään sitä materiaalipanosta, joka sen tuotteen tai palvelun tuottamiseen tarvitaan, tai sitten lisätään niitä käyttökertoja, kuinka monta kertaa sitä tuotetta hyödynnetään. Jos me halutaan tarkastella tuotteen elinkaarta nimenomaan jostain tietystä yksittäisestä näkökulmasta, niin siinä auttaa tuotteiden erilaiset jalanjäljet, jalanjälkilaskelmat. Näitä jalanjälkilaskelmia firmat voi käyttää arvioidessaan tuotteidensa vastuullisuutta ja viestiessään siitä asiakkaille. Otetaan nyt esimerkiksi tässä vesijalanjälki. Esimerkiksi ruoantuotanto ja muutkin jutut niin kuluttaa tosi paljon vettä. Jos me ajatellaan vaikka sitä ruoantuotantoa, niin peltoja kastellaan ja eläimiä juotetaan ja siinä alkutuotannossa kuluu paljon vettä. Jos me seurataan sitä veden kulutusta ihan sieltä pellolta lautaselle asti, niin leipäviipaleen valmistaminen kuluttaa vettä 40 litraa ja 1 litra maitoa kuluttaa vettä 1000 litraa ja 1 kilo juustoa 5000 litraa. No, mitäs väliä näillä on, kun meillä Suomessahan vettä riittää? No, me suomalaiset käytämme ulkomailla tuotettuja tuotteita ja me voidaan siten pahentaa vesipulaa muissa maissa, joissa ne vesivarat on niukat.
liki puolet suomalaisten käyttämästä vesimäärästä on semmoista pilvettä, joka kuluu siellä meidän omien rajojen ulkopuolella. No, kuvitellaan, että sä oot töissä jossain firmassa, jossa tuotetaan jotain. Miten sä voisit arvioida, että kuinka materiaalitehokasta se meininki teillä on? No, ensiksi sä voisit tietysti miettiä, että onko teillä tehty jotain fiksuja valintoja, joilla edistetään sen tuotteen pitkäikäisyyttä ja kierrätettävyyttä. Esimerkiksi silleen, että se tuotte on helppo purkaa osiin niin, että jos yksi osa hajoaa, niin sen voi vaihtaa. Tai että ne raaka-ainevalinnat on sellaiset, että pystyy kierrättämään. Raaka-ainevalintojen kohdassa voi miettiä myös sitä, että onko ne raaka-aineet valittu niin, että ne tuotteet ja jätteet ei sisällä mitään haitallisia aineita. Ihmisten terveyden kannalta haitallisia tai ympäristön kannalta haitallisia aineita. No, sitten toi hävikki. Hävikkiä voi syntyä raaka-aineiden varastoinnissa. Ja toisaalta tietysti sitten valmiidenkin tuotteiden varastoissa aikanaan, jos varastoidaan liian pitkään tai esimerkiksi väärässä lämpötilassa tai väärässä kosteudessa. Tuotannossa taas hävikin takana voi usein olla se, että työskentelytavat on väärät ja ohjeistukset on puutteelliset, on liian kiire. Eli työntekijät pitäisi perehdyttää oikeasti hyvin. Toki myös työkaluja ja laitteita pitää katsoa, että ne ei ole vanhoja ja kuluneita. On tärkeää, että siellä tuotannossa kulkee tieto, niin että kun ne tuotannon virheet havaitaan, niin ne sitten myös korjataan. Jätteiden syntyä pitäisi vähentää systemaattisesti, esimerkiksi tarkemmalla lajittelulla. Jätteet ja sivuvirrat voidaan yrittää hyödyntää joko siellä ihan omissa prosesseissa tai sitten toimitetaan ne jonnekin muualle hyödynnettäväksi. Ja kaikessa tässä tietysti olisi syytä kuunnella niiden työntekijöiden ideoita ja aloitteita sieltä voisi löytyy säästön paikkoja. No, sitten jos olet tekemässä hankintoja ihan kuluttajana tai sitten jossain firmassa, niin mistä sä tiedät, miten sä tekisit hyviä valintoja? Sua auttaa tässä esimerkiksi ympäristömerkit. Luotettavia virallisia ympäristömerkkejä on Pohjoismainen ympäristömerkki eli joutsenmerkki ja Euroopan ympäristömerkki eli kukkamerkki. Ne myönnetään hakemuksista ympäristön kannalta parhaille tuotteille ja palveluille. Ja molempiin näihin merkkeihin liittyy siis vaatimuksia, jotka koskevat tuotteen tai palvelun koko elinkaarta. Lisäksi tietysti kannattaa ostaa harkiten ja mahdollisuuksien mukaan käytettynä. Miettii, että tarvitseeko mun omistaa tämä tuote vai voinko mä vuokrata, lainata, liisata sen jostakin harvoin käytettyjen tuotteiden kannalta. Kohdalla tämä on tosi järkevää. Hommaa tuotteita, jotka on pitkäikäisiä ja korjattavia ja sitten huoltaa niitä, pitää niistä hyvää huolta, niin ne kestää pitkään.